kuva, kipi vaan, taas kipi vaan. Vase, vase Ali, kiesi. Nyt on rivali, jes! Uus vaan, hei, heti vaan, heti vaan. Kahdeksannen peliminuutin täyttyessä kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon ja maalintekijä numero 45 Jarkko Luiro. Ja kuudennen 10 peliminuutin pikkuhiljaa täyttyessä Rox 2 siirtyy 2-0 johtoon maalintekijä numerolla 45 Jarkko Luiro. Ivalo, oliko kaikki ok? Oikea pois, kiva! Siinä!
Napereet! Tarjoa vaan, että on pelastajan väliin! Vasta! Tuo Mene pian, Toni! FC Vaajakoski kaventaa lukemiksi 2-1, maalintekijä numero 13, Peetu Lintinen. Alku Toni, vastaliikki. Tää menikö samaa? Joo. Tatu! Käänny!
Vaihtaa! Tatu! Tuomari! Vaihtaa! Epa! Epa! Epa tulee. Kuka sieltä tulossa puolella? Lopputulos 2-2. Vähän vaiherikas ottelu. Kerro vähän päivän tapahtumista. No tänään todella niin kuin sanoinkin, että vaiherikas peli. Ja jäätiin kyllä toisella puolella siinä ihmettelemään kyllä, että vierasjoukkue tuli kovaa päälle. Mutta Ropsin osalta kyllä jäi kaivelemaan pikkusen. Oltaisiin voitu kyllä pystyä pelejä parempaakin tänään. Että, ja. Kyllä, että, mutta täytyy antaa kyllä kunnioitusta myöskin vierasjoukkueelle, että varsinkin toisen maalin oli hienosti tehty. Että meillä on ollut tässä vähän vaikeaa maalinteon kanssa ja se myös näkyy tänne kentällä. Kautta on nyt takana 15 ottelua ja Rops 2 kuitenkin edelleen sarjan kakkossijalla. Miten sä arvioisit joukkueen kautta tähän mennessä kokonaisuutena? Joo, tämä kausi on ollut kyllä hyvinkin hyvä. Että ei kukaan olisi uskonut, että nousia joukkue tuleekin olemaan toisena. Että, kokonaisuus on tasapainoinen, vaikka välillä pelit ei välttämättä näytä ehkä siltä, mutta se tasapaino on löytynyt aina tuloksien kautta. No niin Peetu, tänään 2-2 lukemat taululle ja toinen maali myöskin sun nimiin jälleen kerran. Mitkä fiilikset pelin jälkeen? Hyvät fiilikset, pelattiin kyllä ihan todella hyvin tuo toinen puoli, eikä varsinkin, että ensimmäinen jakso oltiin vähän perässä, mutta vähän muutettiin omaa peliä ja alettiin sitten pelaamaan myös sitä omaa peliä, että liikutettiin palloa hyvin ja toinen jakso oli ihan täysin meidän, että lahjoitettiin yksi maali siinä harmillisesti ja oli paikkoja tehdä useampikin, mutta 2-2 hyvä nousu kuitenkin. Pelin kuva näytti tosiaan muuttuneen toiselle jaksolle. Kuinka paljon tuossa toisella jaksolla toi Rops 2:n 2-0 johtomaali muutti vielä pelin kuvaa? No ei se sinällään kauheasti sitä muuttanut, että me jatkettiin sitä samaa otetta, mikä meillä oli ennen sitä maaliakin, että pidettiin palloa ja pyrittiin liikuttaa sitä ja piettiin oma pakka kasassa, että se toimi hyvin ja saatiin hyvin palloa sitten tuonne linjan taakse ja sieltä paikkoja luotua ja hyvää tekemistä kaikilta. Joukkueen bussi lähti tänään aamulla kello 6.30 Vaajakoskelta. Painoko tällä ekalla jaksolla kenties jalka enemmän? En tiedä mistä se johtuu, että ei alku oltu ihan hereillä. Että kyllä se varmaan vaikuttaa, että on se 9 tuntia istunut bussissa, mutta en mä sitä sen piikkiin laittaisi. Että tehtiin vähän muutoksia siihen omaan tekemiseen, niin mun mielestä se oli enemmän se ratkaisu teki tässä.
viikon päästä seuraava matsi sitten Oulun Huistin seuraa vastaan kotikentällä. Miten silloin saadaan toistettua tämä kevätkierroksen hyvä voitto Oulusta? Ei, jatketaan samalla otteella ja samalla asenteella varsinkin tätä tekemistä, niin hyvä siitä tulee. Ihan lähdetään taas voitto sieltä hakemaan nyt, kun on voittotili kotona avattu, niin jatketaan siitä.